rauhankone ajatuksen saaminen vuoden 2017 alkupuolella sen saaman julkisuuden kautta ja mitä kautta syntyi mahdollisuus kirjoittaa kirja ja saada apua sen toimittamiseen, syntyi tämä rauhankone, joka on nyt toukokuussa 2018 siinä vaiheessa, että monet ihmiset ovat lähteneet hienosti mukaan miettimään ja rakentamaan Rauhankone ry:n rakentamista. Ja tämä on erittäin hieno asia, josta olen hyvin kiitollinen. Nyt ollaankin sitten siinä vaiheessa, että kun yhdistystä perustetaan ja mietitään, mikä on sen toiminta-ajatus, on ehkä syytä käydä läpi joitakin asioita, joka tässä ajatuksessa on olennaista siinä, mikä sen sisällössä ja toisaalta siinä, mitä voidaan ennakoida toiminnaksi, jolla voidaan saada aikaan haluttuja, toivottuja tavoitteita. Yksi asia, mikä on selvää, on se, että vaikka me suomalaiset olemmekin hyvin fiksuja ja filmaattisia, olemme hyvin kouluttautuneita, ymmärrämme tätä maailman menoa varmasti erittäin hyvin. Pohjoismaiset kansat ovat pärjänneet mitä parhaimmin erilaisissa mittauksissa, niin meitä suomalaisia on silti alle promille maailman väestöstä. Taloudellisessa mielessä hieman enemmän, mutta silti emme ole mikään maailmanvalta tässä mielessä. Tieteessä, teknologiassa myös väkilukuun verrattuna hyvin pärjänneitä, mutta tosiaankin tarvitaan muitakin, jos halutaan jokin tällainen asia leviämään laajalle ja tuottamaan haluttua tulosta maailmassa, eli saamaan aikaan rauhallisuutta maailmassa, joka edelleen kärsii kovasti rauhattomuudesta, väkivaltaisuudesta ja sodistakin. Eli kun olemme tekemisissä asian kanssa, jonka on hyvä levitä maailmalle myönteisenä kehitysaskeleena tuottamaan rauhallisuutta ja säästämään suuruusluokkaa 1 000 miljardia dollaria tai euroa vuodessa, niin sillä saataisiin aikaan paljon ihmisten terveyden ja ympäristön ongelmien ja monien muiden asioiden edistämiseksi hyvään suuntaan. Eli tälle kansainväliseen suuntaan viemiseksi tarvitaan tämän suomenkielisen kirjaversion lisäksi monia muita kirjaversioita, eli kääntämistyö on yksi konkreettinen haaste ja tarve. Tehtävä kääntää kirja englanniksi, kiinaksi, venäjäksi, espanjaksi, japaniksi, arabiaksi ja monella muulla kielellä saatavilla olevaksi. Joiltakin osinhan tämä hanke toivoakseni lähtee liikkeelle ja etenee liikkeelle päästyään ihan luonnostaan tuolla maailmalla, mutta on varmasti paikallaan auttaa tätä asiaa eteenpäin. Ja varojen keruu on jo aloitettu tätä työtä varten, mutta on tarkoituksenmukaista, että tämmöinen voittoa tavoittelematon yhdistys lähtee tätäkin asiaa viemään eteenpäin. Täälläkin Suomen Pankissa voitaisiin käydä katsomassa sitä, että miten oikeudenmukaisuus yhteiskunnassa toteutuu, mutta palataan näihin asioihin toisella kertaa. Kielen kääntäminen, kirjan kääntäminen on yksi tavoite.
kun on puhe rauhan koneesta, herää kysymys, mikä se kone sitten oikein on. No, kyseessä on pikemminkin koneisto, eli monenlaisia järjestelmiä, tätä nykyajan digitaalisuutta, miten sitten nämä tekoälyjärjestelmät ja koneoppimisjärjestelmät, hahmotunnistusjärjestelmät, luonnollisen kielen käsittelyjärjestelmät ja monet muut saadaan tuotetuksi sellaisiksi sovelluksiksi, jotka auttavat meitä ihmisiä ymmärtämään toisiaan paremmin, tunnistamaan omia ja toistemme tunteita ja sen lisäksi vielä tuomaan tähän maailmaan välineitä, jotka auttavat kehittämään oikeudenmukaisuutta yhteiskunnassa demokratian jalostamisella ja muilla muun muassa talousjärjestelmään vaikuttavilla asioilla. Mutta olennaista tässä kehitystyössä on tietysti se, että voidaan jalostaa ja hyödyntää tietojenkäsittelytieteen, tietotekniikan, tietojärjestelmätieteen, tietoverkkojen ja monien vastaavien keinoja niihin tarkoitusperiin, mistä tässä on kyse. Hyvää tarkoittavia hölmöjä ei tarkoitus ole tässä olla viemässä eteenpäin, eli asiat ovat hyvin monimutkaisia, eli yksioikoiset menetelmät eivät riitä. Pitää ymmärtää myös se, miten ihminen toimii, miten ihmisyhteisöt toimivat, miten erilaiset kulttuurit toimivat ja miten niiden erilaiset yhteisöt ja yhteydet vaikuttavat asian kehittymiseen ja muotoihin. Tämän takia kyseessä on myös hyvin monenlainen ja moninainen tieteellinen tarkasteltava asia, jonka panostukseen pitää myös kiinnittää huomiota. Tämähän tapahtuu onneksi osittain ihan tiedeyhteisön toiminnan kautta, mutta Rauhankone ry:n ilmeinen mahdollisuus on auttaa niitä tutkijoita ja ajattelijoita, jotka tipahtavat tavallaan tämän nykyisen tavanomaisen tiedekehikon ulkopuolelle. Tutkijat usein joutuvat keskittymään niihin asioihin, jotka jotkut tahot ovat todenneet tärkeiksi. Maailmassa on muitakin tärkeitä asioita ja rauhan edistäminen näihin tapoihin on sellainen aihe, joka ei välttämättä helposti löydä sitä paikkaansa tiedeyhteisön piiristä. Sen takia tämä kehitystyö toisaalta ja sitten tähän kehitystyöhön ja tähän alueeseen liittyvä tutkimustyö ovat Rauhankone ry:n kannalta tärkeitä asioita. Usein kyse on nuorten ihmisten, lahjakkaiden, innokkaiden ihmisten auttamisessa uralla eteenpäin. Saattavat sitten sitä kautta löytää sen hyvän paikkaansa tai vaikkapa sitten ihan työttömänä olevien tai eläkkeelle jääneiden ihmisten tai koululaisten ja monien muiden ihmisten ajatuksellisen puitteen tuomisesta yhteen. Eli ei kannata rajautua tiettyyn kategoriaan, vaan tuoda yhteen monenlaisia ihmisiä. Ja samalla voimme harjoitella hyvänlaatuista ja rauhanomaista ystävällistä yhteistoimintaa. Rauhankone ry:ssä on myös hienoa saada mukaan hyvin monenlaisia ihmisiä ja monella tavalla monenlaisia. Eli jos ja kun haluamme edistää maailmaa, jossa hyvin erilaiset ihmiset tulevat rauhanomaisesti toimeen keskenään, voimme edistää myös sitä näkökulmaa tämän yhdistyksen toiminnassa. Ja voimme lähteä vaikkapa iästä liikkeelle, eli on hienoa, kun mukana on eri ikäisiä ihmisiä, ihan koululaista eteenpäin, tarkastellen niitä mahdollisuuksia, joita
nuoret ihmiset voivat kekseliäisyydellään ja innokkuudellaan olla mukana tekemässä. Yliopistomaailmassa kannustan opiskelijoita ja heidän ohjaajiaan ja opettajiaan satsaamaan asioihin, joilla on todellista tarkoitusta ja merkitystä maailmassa. Kannattaako oikeastaan tehdä harjoitustöitä jotakin tarkoitusta varten, joka vain menee opettajan tai professorin kaappiin, eikä sieltä enää tule kurkistelemaan, vaan tehdä harjoitustöitä ja gradu ja muita töitä, jotka itse asiassa osallistuvat johonkin yhteiskunnallisesti tärkeään asiaan, kuten vaikkapa tässä tapauksessa rauhankone-tematiikkaan. Yhteiskunnallisista toimijoista voidaan ajatella, että yliopistot ovat luonnostaan mukana, ja vaikkapa Helsingin yliopiston monialaisuus on itselleni erittäin tärkeä asia, koska täältä löytyy ymmärrystä kaikkiin tarkoituksiin ihan luonnontieteistä alkaen, mutta tässä tapauksessa erityisesti matematiikka ja tieteen käsittelytiede sovellettuna sitten humanistisiin ja yhteiskuntatieteellisiin aloihin. Ja viimeiseksi haluan erityisesti mainita filosofisen puolen asioista, joka kattavasti antaa myös pohjaa sille ajattelulle, joka edistää näitä asioita. Tarvitsemme yritysmaailman tukea, mikä on itsestään selvää, mutta sen ei pidä olla näin yksipuolista, eli että mennään vain pyytämään rahaa näitä hyviäkin tarkoituksia varten, vaan yritykset voivat olla mukana ihan jopa kehitystyössä ja muutenkin molemmin suuntaisessa työssä. Eli tehdään asioita, jotka hyödyttävät kaikkia osapuolia. Rauhankoneen kehitystyössä on sinänsä muistettava, että mitään järjestelmiä ei ole tarkoitus piilottaa yritysten kassakaappeihin, vaan kaikkien järjestelmien, jotka Rauhankone ry:n puitteissa kehitetään, on tärkeää olla niin sanottua avoimen lähdekoodin työtä. Eli tämä avoimen lähdekoodin kehitys mahdollistaa mahdollisimman tehokkaan kehitystyön, koska siihen voivat halutessaan osallistua kaikki ihmiset jopa eri puolilta maailmaa. Ja se on ainoa tapa, jolla voidaan vahvistaa ja varmistaa luottamus. Eli jos me ajatellaan amerikkalaista kehittäjää, niin hänen kassakaapissa oleva ohjelmakoodi ei todellakaan herätä luottamusta kiinalaisen tai venäläisen näkökulmasta. Eli näissä maailman valitettavissa vastakkainasetteluissa, joista me ei olla välittömästi eikä kovinkaan pian pääsemässä tietystikään eroon, niin tällaisen asioihin vaikuttavan järjestelmän läpinäkyvyys, avoimuus on keskeistä tässä työssä. Rauhankone ry:n toiminta on innostavaa, sisällöltään mielekästä, eteenpäin vievää, vie asioita eteenpäin niin, että se auttaa tulosta, mutta samalla tuottaa ihmisille iloa ja mahdollisuutta osallistua tavoilla, jotka kantavat hedelmää ja antavat ymmärrystä asioista. Ja tätä tarkoitusta varten keskittyä ja kiinnittää huomiota hyvänlaatuiseen vuorovaikutukseen, toisten ihmisten ymmärtämiseen, itsensä esille tuomiseen tavalla, joka auttaa toisten ihmisten ymmärrystä, kuuntelemiseen, hyvään tunteiden esittämiseen, kielteisten tunteiden esittämisen välttämiseen ja myötämielisesti toisten ihmisten tunneilmaisujen
tarkasteluun. Kaiken tämän lisäksi oikeudenmukaisuus on tietysti pyrkimyksenä yhdistyksen omassa toiminnassa, kun samalla kun pyrimme viemään sitä eteenpäin laajasti kotimaassa ja maailmalla.